Moi, kampanja on nyt täydessä vauhdissa ja ihan hirveästi kiitoksia kaikille siitä kannustuksesta ja työstä, mitä te olette tehneet tässä vaiheessa kampanjaa, kun ollaan kierty tätä valtavan suurta vaalipiiriä innolla ja porukalla. Nyt on edessä sitten loppukirin paikka, muutama päivä oikeastaan enää, tärkeitä tunteja edessä, ja mä toivotan kaikki tervetulleeksi mukaan. Nyt jos sut löytyy vaikka 15 minuuttia aikaa kalenterista ensi viikolla ja viikonloppuna, niin tuu mukaan. Tämä kampanjatyö on kiva jutella ihmisten kanssa, saada palautetta, ja tällä tavalla me rakennetaan tulevaisuutta ja saadaan muun muassa työtä, uutta työtä Suomeen.